kaikille. Meikä on suomalainen kautta Suomen pelaaja. Tänään mä avaan ei Magical Chestia, kun Magical Chestin. Please tilatkaa mun kanava. Video. Ehdottakaa kavereillenne. Jos mitenkään vain mahdollista. Nyt. Että Clash Royale. Kuva Mobisenillä. Jos en voi mitään. No niin. Pitääköhän avaamme ilmaisarkut ja Magical Chestin. Avaamme ensin ilmaisarkut. Pelaamme niin kauan, kunnes saamme Gold Chestin. Laitan videon takaisin, kun olen voittanut tarpeeksi Gold Chestin eteen. En sittenkään aikonut pelata Crown Chestia, joten avaan suoraan Magical Chestin. Tämä on aivan vitun hyvä arkku. Ei ole. Vittu, mitä paskaa. Vittu, oli tää jo kolmosen. Ei. No aivan turha tuo oli. Kiitos kun katsoitte videon. Kiitos kuitenkin kun katsoitte videon. Se oli suomalainen pelaaja täällä taas. Moi!